Kaikille ja Sopuli murmeli täällä ja tänään pelataan Hypixelissä jotain hauskoja pelejä. Pitää kyllä vähän täältä katsoa, että kauan tää on kestänyt. No niin. Ajoin nyt random game. Puolesta täällä ei oo ketään. Mä nyt... Game. Mikä olisi kiva? Ei himpura, mä luulin, että tätä on slow. Mutta ei onnekaan, ei. En kuole koskaan. Tuplahyppy. Pelasta mut. Ei! En mä usko nyt tätä todeksi. Multa loppu... Nä. Bed Wars. Solo. Paljonkohan mä oon kuvannut vasta 3 minuuttia. Tykkäättekö te enemmän tämmöisiä, että mä pelaan jotain Hypixeliä tai Realmia? Eikö niin? Good dog. Good dog. Joo, myös. Se pärjää. Rottuko toi iistä? Mä aina luen ton Grey ilman R. Onneksi mä aina luen sen väärin? Taas mä unohdin heitä iistä. Mä saan Matias Umbreoni.
Okei. Tiiviiksi enemmän. Tai en mäkille. Se ainakin se vielä kehittyy. Ja ihan hyvä, että se joo. Nyt tämä on skutsi. Ja tuo tosissas. Matias. No. Vähän huolestuttavaa, kato. Mulla on 2 espionia. Kyllä. Mulla on sullekin oma espio. Tuolla varmaan menee hermot, kun mä koko ajan heitän sen. Ledian. Jos se 2 kertaa tehos, niin mä voin olla varma, ettei nyt sama asia voi 3 kertaa. Miten joku voi päästä ulkopalusta ulos? Aika epätodennäköistä. Mitä? Nyt on kyllä legenda kyseessä. Siis olisi 2 kertaa. Jos se säilyy 3 kerran, se on hullu. No ei ollut hullu. No syke ihan miljoona, kun mä näin, että miten toi... Ei rutto! Toi oli kyllä kova. Sekin oli kyllä aika kova pelaan. Mulla on syke ihan miljoona. Puskajari! Puskajari tulee puusta. Mistä mä tein damagea? Matias, tiesitkö, että puskajari tulee puusta? Eikö kuusta? Ei, kun mä näin se puskajarin. Mä nappasin ja nimen sen puskajariksi. Kuulitko? Matias, mä nappasin ja pistäisin nimeksi puskajari. Sydässäkin kakkalintu. Sä oot se puskajari kakkalintu. Ei. Jos mä saisit napakkoa, sä oot mulle emmitokin voi. Puska. Mikä mä sanoin sen nimeksi? Mikä mä sanoin? Puska joku? Mikä? Kari! Ei kun puska, mikä se oli oikeesti? Mä unohan koko ajan tää. Puska Timo. Puska Jari. Se oli Puska Jari. Niin. Mä nimeltä Puska Jariksi, jos miettii. Tykkäättekö te, kun mä pelaan niin Bedwarsia ja näitä? No niin, Puska. Enkä niinkö Puska Jari ei. survivaalia. Tää on mun mielestä kivaa pelaa Bedwarsia. Mä tykkään Bedwarsista. Aika nyt kello Slash. Mutta nyt mä pysyttelen aika paljon täällä. Oho, väärä. Mä tarttisin ne rautat. Ivi kello. Ivihan on Redversi. Onkohan siellä vielä joku katsomassa? En mä tiedä. Se vaikuttaa siltä. Saiviin. Totta kai
Ai sä saat saipiini. Mistä on kyllä tullut? Saipiini. Ai niin, mulla on 2. Jos joku nyt on siellä, että tyhmä, minkä ihmeen takia sä justiinsa jostit vesiämpäri, niin minäpäs näytän. Puska. Ja. No niin, puskajari. No niin, mulla on puskajari. Where do you want to send puskajari to send to a box? No niin, puskajari pääsi. Mä olin edes hyvä nimi, puskajari. No. Se oli jo lähellä. Videota mennyt 13. Himpura! Tässä kävi nyt näin, että mulle ei nyt riitä aika kuvaamaan tätä. Mä en saanut tätä 15 minuuttiin, joka on vähän huono. Joten mun joutuu... Ei, mä kuvaan tämän videon 2 osaan, niin te näette sen. Se on ehkä parempi kuin ei mitään. Joten. Se tarkoittaa sitä, että jatkuu seuraavassa jaksossa. Moikka!